täällä on... Has. Jaha, poliisit tulee taas kuokkimaan. TE-toimistopäin. Mä tykkään musiikista. Kyllä. Lasko. Tää on hyvä, kun noilla on noi kipääri. Tota, standit, vaikka niillä ei ole asetta. Mä otan kirveksen kyllä ihan ensimmäistä käteen. Se on täällä takana kirjoissa. Että toimittaa. Jep, siinä on kirves siinä laatikossa. Rikele! Miten mä otan sen kirveksen? Missä täällä oli aseita? Siellä. Siellä laatikossa. Täällä ei kyllä alkaa mistä. Poliisi tulee! Ai, ai, ai. Jaa, mä en saa tullut laatikosta. Hiire rullaa ja sit sieltä sitä kautta. Oi, mä räjätin itse. Sain kloki. Miksei täällä on ammuksia? Täällä on... Miten tää siirretään granaatille? Välilyönnistä valkkaat silleen, että vasem, ruudun vasemmassa yläkulmassa näkyy hand grenade. Sitten kun se tulee näkyviin, niin painat ampumista. Takaa, tulee poliisi! Perkele, tulkaa tänne! Nyt lähtee. Granaatti. Meitä ette vie. Oi, oi! Yks poliisi enää. Nyt tulee turpaan. Tuu tänne. Ei. Okei, granaatit seis. Mä meen hakeen pistooli. Kuole! Kuole! Mä tapaan tän. Lyöt vaan. Aine, tapo pitää. Nyt! Jos joku haluaa klokin, niin täällä on poliisi. Mitä? Tämä on kirvesmurha. Hyvä. Hiiä! Odottakaa! Missä on flippeni? Ah, siinä on... Flippeni tuolla... Eastissä jossa. Saiko se koideltu? Joo. Pääsäks sä kyytiin? Ai. Eli toi auto on paskana. Kokeile, onko se rikki? No mä heitän muut tonne kylään, niin voisko joku lukea karttaa? Mä haen flippeni sitten. Tien päästä asemaan. Jos mä heitän ton teet kylän laitaa ja haen flippeni sitten. Poliisiauto. Tien poskissa. Poliiseja, ulos. Mä haen flippenin. Pärjälkää. Hei, otetaan me tää valkoinen. Se on 5 euroa vodkapullo.
Löytyykö sieltä aseita muuta? Flippeni puristelee liikaa sitä sen kirvestä tuossa pelkäjän paikalla, ettei se varmaan pappusta ole kiinnostunut. Me rikottiin auto tullaan. Tuolta valkoisen auton edestä. Okei, okay, se on myös. Meillä on auto. Granaatit seis! Joo, mitä jos... Mä toisin tähän päälle itseasiassa ajajaksi. Silloin vaan pamppu valitettavasti. Otaks sä sinin vaikka pamppu? Sä juokset nimittäin nopeampi, kun sulla on jotain. Kiireles mies. Sori. Joo. Saattaa olla mun klokki. Okei, elikkä seuraavasta risteyksestä oikealle itse. Tuo poliisiasema. Niin joo, siellä taas olla modeja, että pystyy tekemään niin. Joo, piti modata. Joo. Meidän täytyy ilmeisesti räjäyttää toi poliisiasema satseleilla. Mulla on semmonen varoitus, että näet, että se oli vihollista vähän aikaa, niin voidaan sitten kääntää sen tulenteen. No, onneks on. Sulla ei ole käsiasa. Tässä on vielä välimatkaa, että voi käyttää sitä klokkia sitten. Joo, onko sulla monta lipasta, eiks? 4. Mullakin on 4, aika hyvä. No, pussipysäkin oli pari. Diviiri ja pari. Kuka te haluatte tehdä tämän? Ja satselin tohon. Onko on käsiraatami? Rasmetami? On. Hyvä täytyy puhe. Siinä on sen poliisiaseman edessä on 3 poliisia, 2 hölkkää. Tänne päin ensimmäinen on konepistooli, 2 poliisiautoa. Eikö ne partio tota taloa? Kivien tuolta lopuun. Ja katolla on tarkkaampuja. Toisaalta kielestä näkee aika paljon poliisiautoja parkissa. Huomas. Oh shit. Tarkkaampuja kuollut. Odotakaa sitä. Pistooli mies. Takana tulee. Joo, otat tuolta pistoon. Mä menen katolle. Katolla on yksi poliisi kai. Mitä? Se on se konepistooli mies vielä. Hetkinen, mä oon lintu oikein. Hyvä. Mua hoitettiin. Sain vasemmalta 3 poliisia. Joo, mä oon tässä kivillä. Siellä on konepistooli mies vielä katolla elossa. Mä odottelen tässä, että se tulee niinku... Päätä. Mä oon katollu. Mä en tiedä vaan osas mä käytän tätä. Okei. Okay. Mulla on nyt granaatti. Näyttää menemään ihan hyvin. Mikähän tossa on loppu. No niin, hyvin toimit. Nice. Paaputan nyt sitä vielä vähän lisää. Niin. Ja siellä oli muuten joku isompi asia. Joo. Mä olisin mennä kirveen kanssa sinne katolle ja... Siinä suusta pikapuita ylös, niin tulee se kirve ikäinen, kun se pystyy sprinttaamaan. Mä tajusin vasta aivin, mitä se kirve tehdä ja kerkeä ampuu, mutta se oli. No niin, sitten kun oot vaan luojassa. Joo, ehkä tuon tuo. Mä oon katolla vielä. Joo, ehkä tohtori kannattaa ensin päästää katolta pois. 3, 2, 1. Herran jästäs, noi autot lensi. Joo. Tätäkin me oltiin vähän kauempana. Missä on plan? Tää mun lohkukin lensi. Joo.
Eli now kill the mayor, he's right now in his object. Also destroy the employment office. Meidän täytyy TE-keskus ja tota noin niinku pormestarin paikka tuhota. Joo, vitsi mä mihinkä töihin mä rajaututaan TE-toimi. Petteri Orpo saa siellä uudella rauhassa mä mihinkä töihin. Tässä Aamisalto. Ottakaa Aamisalto. Sireenitkin. Aha. Vai ei? Tää on sama. Mä lennän tästä vielä vielä. Joo. Mä tuun sininky. Alright. Mihin suuntaan me lähdemme? Mun perässä. No sehän ei teknisesti ottaen ole kuollut silloin. Niin. Jos on lokki. Oh. Onko siinä missä autossa radio? Joo. Teilläkin on radio. Hirvini pauhaa täällä. Kyllä, meilläkin. Me kuunnellaan samaa radiokanavaa. Okei. Okay. Nopein tää lopu. A shift. Tää ei oo vielä tarvittu kokeilla. Tiesulku. Ulos. Täällä on poliisin tiesulku. Joo, me ollaan kohta perässä. Miten täytyy käyttää tästä kiikaritähtäintä tästä? Sama kuin Iron Sightit. B. Tai jos te olette painannut sen oikein hiiren nappiin. Mä raivasin vähän meille tietoa. Tää näyttäisi ihan okolta. Mun mielestä joo, nää oli vaan pamput näillä poliisilla aseilla. Tätä tynnyreitä päältä aina. Jos varovasti. Tässä malli. Niin no me... Nää on kertakäyttöisiä nää poliisilta. Tosin off-pin tuntien nää saattais mä myöskin räjähtää, että... Tippa tykkää tosta sireenistä aivan liikaa. Mä paskoin. Siis se olisi tosi hienoa, jos vois, ja mun mielestä joskus oli sireenikin, niin sireen, mulla menee toi päähän toi sireen. Sellainen skripti oli, millä pysty, mutta niin ei ole ikinä löydetty mitään semmoista hirveen suurta käyttöön ole linduille. Voisi kyllä kokeilla. No tuu mun paikalle. Mä varmaan... Meillä mitään johtoa tässä. Ei, kollektiivinen. Haluatteko mennä vaan sisään tuota? Edestä sisään. Mä flänkkään vasemmalla. Siellä on vasemmallakin nurkalla yksi tyyppi. Mä ampuun toi varmille. Joo, sun aloituksesta. Saattaa tulla päälle. Niitä on sisällä lisää. Mä vaikka suoraan eteenpäin. No me edetään täällä vasemmalla. Savukranaatit on tosi käteviä muuten tässäkin, niin... Ja siinä on aukko muuten muurissa, jos se kuolee bodyguardin mielestä. Mennään, tullaan nyt tänne. Joo, siinä on pihalla muuten. Saisiko sinne granaatin? Mä heitän granaatin. Ei tarvi, mä saan. Hän lentää jo. No, joo. Mä... Kato, sä tupoit sen sopivasti. Joo. Niin voi. Mitä? Oho.
Ai ei toi kyllä... Toi on kyllä alko, eikä työtoimista. No, mutta jos ne tekee nykyään yhteistyötä. Ai no joo. Okei, tota... Jotenkin varovasti meidän pitää vaan tota... Koittaa... Mennään kylään ensiksi jo. Jos siellä on no, rakennuksia vaan tätä hyödyntämällä, niin myös olla suojassa ja koittaa saada yksi kerrallaan. Vauhdilla pääsee ainakin tästä näin, jos niillä on kauemmassa kaltavia seita. Sanotaan, että tuli hakee töitä. Kyllä niillä on varmaan ihan... Nuorison rikollisista nyt niinku tämmönen tuntomerkki. Okei, olen tossa noin niin... kirkon laidalla. Tästä näkyy itseasiassa niitten tiesulku. Siellä on ainakin yksi varusmies Luotsin vieressä aseissa. Kaksi. Säkeillä yks. Näetkö mustana katolla, niin toinen sniperi on tässä ihan mukana. Mut joo, mä puhun oikeastaan sillä hyvän aikaan, kun täytyy alkaa lähteä, niin... Joo. On lohkihän. Varmaan yks kierros on ihan. Joo. Juu. Tää tänäkään lopussa onneksi tää tehtävä. Tää on taas sokin sekopäistä. Tää on sekopäistä pelata teidän kanssa. Joo, jos pelaa tällä on kyllä. Tää FDF-mundi joten... Joo. Oikealta tulee rinteestä hyökkäys. Ei enää. Ja partioimassa tuossa rinteessä niinku about Northwestin puolella jo. Olisiko se... Kuu tai... Kuu tai alla, joo. Onks Heksi hengissä? Joo, mä oon täällä autojen suhteen. Mä yritän hakea rynnäkyn poliisin. Mä yritän rynnäkyn väliin. Mä oon katolla sniperi vielä yhtään, kun ei lähe yhtään vaan. Minua! Minä! Aaaa! Jotko vaan juostua? Huono sniperi! No ei, nyt osu. Tää ei ollu ehkä kaikista paras video ideellään saada. No se on kiinnostunut minusta. Pari ruumista katsotaan sen. Onks se missä kulmassa? Se on tuolla tien puolella. Tarkemmin kuvi. Älä sille jäljellä sniperi. Kiitos. Mä näen sen sniperin, mä katson kanssa.
Sain sen sniperin. Mä en tiedä kumpi sen apu. Oli harvinaisen huono sniper. Mä oon muin ruu. Tää, eiks me räjäytetä tämänkin paikka? Mä oon hengissä vielä. Mä oon tässä... Mä lähestyn tota... Syyspankki. Joo, se oli vanha pankki ennen vanhaa. Siinä on kaksi varusmiestä. Mulla puolella talo. Alkkyytin puolella, eli... Valitettavasti nyt sen verran peitteistä, että mä en näe sinne. Mä oon oikein sillä puolella taloa. Siinä on kolme, tai enää kaksi. Mä koukkaan niinku pohjoisen puolelta. Tää vesti puolelta. Mä ehkä sain. Joo, näyttääkin. Ne on mennyt. Kolme varmasti. Kivasti kaan. Nais. Eikö näille nykyään opeteta enää mitään? Mä oon poliisiautohuone. Joo. Mä tutan. Satsuja tässä näin. Mä pilittelen tuohon pommiin. Mä ajattelin räjäyttää tänne, että... Joo. Varmaan kokemus sekin. Okei, valmis, saako räjäyttää? Joo. Räjäytän pommin, räjäytän. Ja peli päättyy. Mitä? Miten se? Siinä ei ollut mitään. Alpha destroy. Miten se? Siis päästiks me täällä? Joo, siis me räjäytettiin siis se. Mutta okay, tässä vaan ei ole yhtään. Tuossa niin kuin näkyy, kun noi itse asiassa on lähdössä lentoon noi... Noi autot tosta noin. Mut se ei oo ehtinyt vielä ehtinyt animoimaan. Tässä oli yhtään väliä sen tota noin niinku triggerin välillä, niin... Tää saa tehtyä itsemurhan pistona. Mut siinä näkyy taas ihan hyvä, että Henksi on aika tappaja kanssa. Joo, toi vähän. Okei.